Oikein hyvää päivää. Mä oon tänä aamuna kuvannut, koska mä unohdin. Mutta mä unohdin myös tehdä kaikki jutut. Mä en tuu tekee skincaretä, mä tuun laittaa verhot ja... Eka, mä otan tän. Mä menen syömään välipaloa, koska mulla on nälkä. Koulussa oli lohikeitto. Niin... Oho, pitää näkää. Ei haittaa. Eli mä tuun ottaa kevoileipiä. Joo. Kotoni niitä söpöliipiä. Oop. Se on niin ujo. Kun se ei vasta lulaa. Oliko hyvä? Joo, mä kohta laitan sulle lisää. Mä tain leivät. Kolmio voi leivä doo. Mutta mä syön ja niin. Mä söin jo. Ja joo. It was delicious. Sitten seuraavaksi mä otan pikku snack. Mä saatan kuvata listan.